Oi, Nvidian GeForce Twitter-tilillä Something super is coming, eli jotain superia tulossa. Jotain GeForcea ja superia. Onneksi on pian lehdistötilaisuus, mennään katsomaan mitä sieltä oikein on tulossa. No Samsa, minkälaiset fiilikset seuraavaksi Nvidian tilaisuuteen? Hyvillä fiiliksillä, katsotaan mitä Nvidia julkaisee, jotain superiahan sieltä on tulossa. Onko jytkytason superia, minkä odotukset? Saas nähdä, sitten sen näkee. Everybody, welcome to Top Tech 2019. Time never allies to make human again. One more shot. No niin, nyt on käyty Nvidian lehdistötilaisuudessa kattelemassa ja sieltä saatiin lahjaksi nyt tämmönen laatikko ja Nvidiahan mainosti etukäteen jotain GeForce Superia, joten meillä on vähän epäilys, voisiko täällä olla uusi GeForce Super näytönohjain tai mitä täällä ylipäätään voikaan olla. Tehdään tämmönen unboxaus heti tuoreeltaan tässä Nvidian Computex lehdistötilaisuuden jälkeen. Ja jos mä nyt pikkasen katon, että minkä näköinen näytönohjain tai hetkinen. Mikäs juttu? Nyt pistä poikki. No niin, todellisuudessa Nvidia julkaisi siellä lehdistötilaisuudessaan tämän studio kannettava konsepti. Tää on tarkoitettu tommosille työasema- ja sisällöntuotantokäyttöön. Nämä oli jotain Nvidian hyväksymiä ja speksaamia juttuja. En muista sen enempää, odotin GeForce Super näytöksiä.